Moi. Venäjällä patriarkka Kiril ehdotti omasta päästään, vähän niin kuin kokki tekee lihakeiton omasta päästään, Putinille lyhyttä tulitaukoa Ukrainaan. Putin yllättäen suostui. No totta kai tämä on Venäjältä kyyninen propagandistinen veto, jolla yrittävät omalle kansalleen, mutta myös maailman mielipiteelle huom. On paljon ja valtaosa ihmistä muualla kuin länsimaissa kertoa, että me Venäjä ollaan se osapuoli, joka haluaa edistää rauhaa, on valmis rauhaan, kun taas Ukraina on se pahis, joka torjuu tulitauon ja torjuu rauhan. Mun mielestä Ukraina voisi suostua sellaiseen tulitaukoon, jossa se lopettaisi Venäjän suurten kaupunkien, kuten Moskovan, Pietarin ja vaikka Volgogradin siviilien pommittamisen, siviilikohteiden, kuten sairaaloiden tai energia tuotantolaitosten pommittamisen, jossa se lopettaisi Venäjän alueiden brutaalin ja verisen miehittämisen, ja jossa se lopettaisi näillä alueilla raiskaamisen, kiduttamisen, jopa murhaamisen. Tämmöiseen tulitaukoon mun mielestä Ukraina voisi hyvin suostua. Mutta ei nyt pidä kuvitella, että Venäjä, joka on aloittanut sodan, hyökännyt, miehittänyt, että se on se rauhantahtoinen osapuoli, koska rauhahan syntyy, kun Venäjä vetäytyy. Venäjälle käy hyvin se, että syntyy sellainen tulitauko ja jäätynyt konflikti, jossa se säilyttää ne laajat alueet, joita se itäisestä ja eteläisestä Ukrainasta on miehittänyt. Ja sitten kun Venäjä vahvistuu, niin se voi Putinin mukaan taas ottaa lisää takaisin. Tämmöiseen ei pidä erehtyä kenenkään. Täällä Suomessa hallituksen hosuminen Tämän uuden sähkötuen kanssa jatkuu. Maanantaina pitäisi esityksen jo olla lausunnolla. Mun mielestä ja kokoomuksemme on tosi tärkeää, että kun näitä parametreja päätetään, niin otetaan huomioon ne tavalliset työssä käyvät ahkerat, laajasti arvioiden keskiluokkaan kuuluvat suomalaiset, erilaiset kirjastohoitajat, sairaanhoitajat, poliisit, kansakouluopettajat, päivähoidon vetäjät ja muut jotka eivät ole näiden kaikista pienituloisimmille maksettavien sosiaalisten tulonsiirtojen parissa, mutta jotka kamppailevat nousevan sähkön hinnan, nousevien asuntolainojen korkojen ja nousevien taloyhtiöiden yhtiövastikkeiden kanssa. Miksi sanon näin? No tietystikään en kadehdi niitä kaikkein köyhimpiä ihmisiä, päinvastoin tiedän, että heidän elämänsä on hyvin tiukkaa, mutta kuitenkin kaikkein pienituloisimmat ihmiset Suomessa ovat yleensä sellaisten sosiaalisten tulonsiirtojen varassa, jotka tulonsiirrot seuraavat elinkustannusindeksiä, Kansaeläke ja työmarkkinatukia, peruspäivärahaa ja niin edelleen. Eli heidän etuutensa nousevat kustannusten nousun vauhdissa. Sen lisäksi nämä kaikkein pienituloisimmat ihmiset ovat tai käytännössä hyvin nopeasti voivat olla myös toimeentulotuen eli viimesijaisen sosiaalituen varassa, joka sekin kompensoi tarvittaessa näitä kustannusten nousuja. Mutta sen sijaan nämä ihmiset, jotka ovat töissä, mutta saavat työstään aika lailla pientä palkkaa, niin he ovat nyt tässä energiakriisissä, sähkön hurjassa hinnannousussa ja muissa hinnannousuissa todellisissa vaikeuksissa. Ja tämän tuen, mitä nyt osoitetaan, pitää kohdistua myös ja nimenomaan heille. Ja lopuksi. Tämän päivän Hesarissa oli hyvä grafiikka siitä, miten valtion tulot ja menot, kuten tässä kuvassa, jakaantuvat tänä vuonna, siis vuonna 2023. Tämä ylin suurin alue on valtiovarainministeriö ja siinä tietysti sotepalvelut on valtava menoerä, joka menee siis näiden uusien hyvinvointialueiden kautta. No sen alla on sosiaali- ja terveysministeriön menot ja siinä tietysti erilaiset sosiaaliset tulonsiirrot, esimerkiksi asumistuki, on merkittävä menoerä. Sitten kun mennään vielä alemmas, niin siinä on opetus- ja kulttuuriministeriö, eli siinä on sitten koulutukseen, yliopistoihin ja muihin tärkeisiin asioihin menevät menot. Alla tuo oranssi vaan onko se ruskea on puolustusministeriö ja niin edelleen. No täällä ihan alhaalla on tämmöinen sininen ohut viiva ja se kertoo eduskunnan menoista. Pointtini on se, että ne, jotka sanovat, että merkittävästi voitaisiin valtion menoja vähentää, kunhan kansanedustajan määrää pienennettäisiin tai kansanedustajien palkkoja alennettaisiin, ne ovat väärässä. Nimittäin tämä ohut sininen viiva täällä kuvaa kaikkia eduskunnan Täällä on ulkopoliittinen instituutti ja sitten täällä on kansli kanslia, valtiontalouden tarkastusvirasto ja tuollainen ihan pieni juuri ja juuri näkyvä ohut hipsu on kansanedustajista koituvat menot pointtine on se, että kaikesta voidaan toki keskustella ja lähtökohtaisesti säästäväisyyttä pitää osoittaa aivan kaikissa menoissa. Mutta on älyllisesti epärehellistä väittää, että puuttumalla kansanedustajien määrään, kansanedustajien palkkoihin tai muihin kansanedustajista johtuviin kuluihin voitaisiin merkittävällä tavalla tasapainottaa valtion taloutta. Tällä kertaa ei muuta. はい。